Tuomarin käsi nousee keskialueelta pystyyn. Ja Tapparalle on tulossa vielä ylivoimaa tähän erään loppuun, kun Jan-Mikael Järvinen kääntää takatolpille. Siinä on paikka! Eikä sitä rangaistusta tarvita, kun paikalla on! Paikalla on Ben Vlahd! Ja Tappara johtaa kamppailua 1-0. Tuo Järvisen liike, kun se saa tuohon sinisen kulmaan, se lähtee heti maalia kohti. Hakee sen tyhjän tilan, mistä pystyy lähteä sitä peliä pelaa. Mä niin tykkään tuosta Jan-Mikaelin, se on sen pelityylissä. Luistimilla menee kovaa ja lukee tämän peliä ja näkee. Jääskä. Levittää Kangasniemelle. Kangasniemi lähtee haastamaan. Mäntylä vastassa. Kiekko viivassa. Quincy laukoo ja kiekko menee maaliin. Zinchina on sellainen maski maalin edustalla, että tätä Heljanko ei näe. Ja IFK tasoittaa kamppailun, kun 8-0-3 on erää pelattu. Ja katsotaan, mistä se muuttaa sitten suuntaa. Kyle Quincy lähettää kiekon maalille ja numero tasan 1-1. Joo, Tappara taas näytti mun mielestä. Eli viisi äijää kaikki pelin alla tuossa noin. Ja toi Quincyn pitää, kun sen laituri nyt tällä kertaa onkaan. Siinä Ojamäki vai liukastuu vähän tuota sen lapaan. Lappaa Ojamäen lapaa, siinä kaikki on miettiin kuin hallussa. Järönen pitää edelleenkin painetta hyökkäysalueella. Eronen, Torelli ja sitten seuraava paikka. Ja tästä IFK on enää edennyt. Se on Joonas Raski, joka tulee taustalta. Ja IFK siirtyy kamppailussa 2-1 johtoon, kun 4.49 on erää pelattu. Maalintekijä Joonas Rask. Nyt oli ekaa kertaa tänään, oli Tappara puolustus vähän niin kuin pihalla, mutta Tappara levittää nopeasti. Rantakari ja sitten Tyrväinen tulee ja liimaa siihen pikku pusun. Eronen. Parakas ja Parakas laukoo ja nyt tulee pienellä virityksellä. Maskia on edustalla ja muuttaako suuntaa jostain. IFK siirtyy 3-1 johtoon. 7-13 pelattu ja tulihan sellaisella pienellä nopealla virityksellä tuo Varakkaan laukaus. Ja onko Erik Torelli, joka keskeltä ohjaa maalin? Kyllä näyttää tuuletuksen perusteella siltä. Joo, taitaa olla väli siellä. Tosi pikku liikkeen lähtee tuo Erosen kutitaus.